No niin, ollaan Kotakönkäällä, mistä purettiin silta keväällä. Ja mietittiin, että pääseekö sieltä hyvin kahlaamaan vai ei. Karttaan on merkitty kahlaamo. Niin etsittiin netistäkin ja YouTubesta ja kaikista, mistään ei löytynyt semmoista, missä olisi kerrottu, että kuinka syvää tai kuinka hankala paikka se on. Niin kohta sieltä löytyy semmoinen video, kun tästä Jussi meille näyttää esimerkkisuorituksen, mitä me mennään Kotakönkäällä niin kahlaten Suomujoen yli. Sen verran on saatu kuulla muilta matkaajilta ja muuta, että se lainausmerkissä oikea paikka on tästä, mistä Mönkijällä on ajettu. Ja nyt eletään 2026 kesää ja juhannusviikon torstaita. Siitä voi sitä veden korkeutta vähän haarukoida. Tällä viikolla oli maanantai semmoinen kohtuullisen sateinen, joka ainakin pienempien purojen pintaan nosti. En ole niin asiantuntija täällä, että pystyisin sanomaan, että onko se Suomujoen vesimäärää tai vedenpintaa erityisesti kasvattanut. Varmasti, jos olisi aikaisemmin keväällä liikkeellä, niin vettä olisi enemmän. Siitähän se Jussi meni yli niin, että heilahti.